Moi, Angry Finis Sky tässä. Nyt pelataan aaveita ja goblineja. Ja eeppinen juoni alkaa. Siinä se olikin. Ei herra homo. Mikä toi on? Mikä vittu homo? No joo! No joo! Vittu paska! Yes! No joo! Vittu kun oli paskaa! Ikinä tiedä miten se lähtee hyppiin. No joo! Mitä? Kuol! No joo! Homo! Ai paskaa! Miks mä en jäänyt kyykkyyn? Tää ruuttaa tulla aika tutuksi. Ei vittu, joo! Joo, hyvä, jes! Ooo, se kuoli! Hamehaa! Jes! Vittu! En varmaan ikinä näin pitkälle päässä. Ei vittu, joo! No joo! Tää hyppää ku hullu. Ai tänne piti mennä. Ooo, no joo! Tämmönen saattana ensikertalaisten ansa. Jatketaan. Oli. Ja hyppä. No joo! Olis pitänyt päästä! Vittu. Teipa. No joo! Joo! Perse. Oi. Ei vittu! Ja mihin mä... Jaa, kiitoksia vittu! Reilut kaverit ry perse. Bämmärim bäm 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 bäm. No voi vittu, nyt oli vittu. Bämmärim bäm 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 bäm. Ei vittu, joo, ja taas joo. No niin. Ei taas väärä läppi! No miks sä et hyppää? Joo nyt! Joo! Vittu! Kipe! Vittu on kestävä homo. Ei! Just. No vai, niin ulosta mun päälle sitten! Ei! Mitä vittu se lähti juoksee? Joo, se vittu ulostaa. Se ulostaa paskaa. No joo! Ei! Vittu, ei voi mitään! Mene nyt. Ei vittu, nyt se alkoi ulostaa sekin paskaa. No joo, okei. Okay. Joo. Ei vittu! Hyppää. Ja... Helvetti. Ei! Jaha, te ette enää päästä vuodes sinne, missä mä häviän! Ei vittu kiinnosta! Sitten sinä, vittu lintu! Kipe! Kuole, vittu lintu, mene pois! Kuole, no joo! Vittu reilu, kun tulee kahdesta suunnasta homoja. Bämmrämmrämmrämmrämmrämm! Vittu. Mitä? Joo! Mää! Kiva, näkymätön blokki, mikä pelasti henkeni, mutta sitten heti vitu homolintu tulee nussis sieltä. Vittu! Mä en näe, kun se ampuu ton paska! Päivää, herra homo! Joo! Anta! Vittu, sieltä kaksi tyyppiä paskaks yh... Pas... Vittu! Elikkä ei pidä rushata. Vittu kaikki, vaan tapetaan sitten! Koska minä en pisteistä välitä, minä välitän vaan voittamisesta! Ne! Homo, sä et tuu ulostaa mun niskaa. Vitu lintu! Joo! Ei! Meni niin! Ja just joo! Aha! Joo! Okei. Okay. Vittu paska.
paska, kuole! MITÄ?! Okei. Vittu, teleporttaa vaan siihen ja tapa mut. Nyt vitut rahoista. Ja pallo on puhe, no joo! Yes! Ei vittu sinä! Menee! Ja nyt homo ei ammu palloa sieltä. Kuole! Ei! Joo! Jee! Päästään eteenpäin, mene! Pitun korppi homo! Joo! Yes! Ei! Mitä? Vittu! Mistä mä otan? Ei! Please, ei. Ei, mistä? No vittu kun on reilu! Typerä kun punainen korppi homma tulee nussiin. Sama vittu, no niin! Ei! Joo, yes! Mitä? Ei vittu! Ei älä! Joo! Ei vittu, tai ihan hirveetä! Vittu, nyt mä en haluu kuolla! Ei siin, pitää sitten hypätä! Oossa se pitänyt tajuta tämmöset pikselipaska paskata! No sit tää on ihan vitu helppo, no niin. Ei! Miksi piti tulla? Mut ei toimi! Joo! Ei vittu, toka alue vastaa! Vittu mä nyt pääsen tän! Siitä ei puhuta. Yes. Aha. Joo, ja kuollaan. Joo, vittu! Joo, kiva. Tun korppi! Aamu sädepallo ja sinä, joo, kiitoksia. Oma! Kato vittu murkka, saatana! Jos mä nyt pääsis, please, ei! Mene! Yes! Ei! Mennä jalalla! Usa se! Ei, mä huutan! Ja nyt ei vit... Menee! Ota se! Ei, siellä oli Usa se! Että olis ollut tehokkaampi tai jotain. Vittu! Ei! No niin, taas se on siellä! Mut toi ölkkimölkki... Menee! Miksi? Mä menen pois, mutta tulen takas heti, että sinä et saa esiin. Niin, sitten sitä ei tuu. Ja kuka vittu sä oot? Nyt toi homo jäi kytikselle. Yes! Vitu homo! Ja korppi painu vittuun.
Hei, nyt mulla armor, yes. Mut vittu, se ei oo siitä kyse, se on niistä saatanan hypyistä! No niin, se on nyt selvä. Peli vittumaisen vihollinen on löydetty. Tuo saatanan korppi! Mä en pääse edes tosta pidemmälle. Kiitoksia. No niin! Uusi ase! Vittu, se ei tunnu paljon auttava. Joo! Ei. Nää on... Vittu, nää on paskempi! Näitä ei yhtään sen enempää. Lämää ja range on... Toi vittu, no niin. Ei tässä niinku ollut tarpeeksi vaikeutta.